Hey, tervetuloa Hengellisyyden ohjelman pariin. Tämä on toinen ohjelma tästä ohjelmasarjasta, mikä tulee ulos. Ajattelin tänään ihan todistaa uskontulosta ja mitä sen jälkeen on elämässä ollut, mitä Jeesus on antanut sisältöä elämään. 1989 vuonna kesällä juhannuskonferenssissa Hattulassa. Ja uskontulo oli todella kirkas kokemus, sitä ennen oli jo edeltänyt kuukauden mittainen aika karu paikka. Lokakuussa oli kokenut tosi vahvasti Jumalan todellisuuden voima. Mä en ollut niin lapsena, vaikka olin lapsen uskossa, niin kokenut koskaan niin Jumalan läsnäoloa todellisesti. Et mä olin vaan niin uskonut mielessä ja vilpittömästi. Mutta mä aloin epäilemään sitten murrosiässä tosiaankin Jumalan todellisuutta. Mä en ollut kokenut mitään ylinnollista. Toiset oli, mä ajattelin, niin kuin, että ei mulle tule mitään. Että mä saan mitään. Ja mä menin maailmaankin sitten ja olin siellä parisen vuotta tosi alhaalla syydissä. Sitten 19-vuotiaana sitten mun elämäni tasaantui sitten niinku luonnollisesti ja näennäisesti. Asunnon sain ja työkin oli. Ja sitten niinku hyvin niinku tila-elämässä sitten miettiä näitä elämän perusasioita ja lähtökohtia. Ei enää niinku ollut semmoista ahdistusta ja semmoista olosuhteista riippuvaa lainoa. Silloin Jumala sitten toukokuussa tuli konkreettisesti mun elämääni. Ihan Jumalan voima tuli mun ympärille mun elämääni. Ja hirvittävä pelottava kokemus mulle. Ja mä en nukkunut silloin 3 yöhön, niin mä en voinut yleensäkään tehdä mitään 3 vuorokauteen. Yhtään mitään. Se oli niin pelottavaa ja valtavaa Jumalan läsnäolo silloin minussa. Sitten läsnäolo tosiaankin häipyi 3 päivän kuluttua. Mä luulin, että mä kuolen siihen. Sen voiman lähtien semmoista, niin mä olin ihan sen jälkeen ihan hyytelyä. Pelkäsin vaan, että milloin se tulee takaisin, koska musta tuntui, että ei kestä enää sitä. Koska se kulutti niin fyysisesti ihan loppuun ja henkisesti ja kaikella tavalla. Siitä sitten tuli todellakin Jumalan pelkoja. Ja sitten koska mä en oikein tiedä, mistä oli kysymyskään, kun se voima tuli, mitä se oli ja miksi niin tapahtui. Ja sitten oli se, että kuukauden verran sitten siinä oli. Pidin asiaa sisällä, niin enkä kertonut siitä kenellekään. Ja kuukauden kuluttua siinä kitutellessa sen uskontulon kanssa, koska mä en tiedä, mitä mä muuten uskon, musta tuntuu, että kun yksin rukoilee, se ei vakuuta mua, eikä se riitä mulle, että tarvitaan joku vahvempi, joku joka rukoilee mun puolesta ja vakuuttaa, että se on näin ja näin. Ja ilmaissut en tosiaankaan kenellekään sitä, mutta sitten ennen juhannusta tuli sitten se johdatus, että mä pääsin sitten juhannuskonferenssiin ja en mä edes tiedä, mikä juttu se on, ennen kuin sitten siinä yhteydessä sitten sanottiin, että mikä se on sitten, kun se tieto tuli. Ja totta kai mä innostuin siitä, vaikka mä en näyttänyt, mä olin todella innostunut siitä. Ja en mä muuta odottanutkaan, kun sinne pääsin, mä olin ihan varma, että mä tuun siellä uskoon. Ja koska mä tiesin, että minkälaisia henkisiä kokoukset on, koska mä olin lapsena niissä käynyt. Ja sinne menon matkallakin oli sitten, että siinä matkalla tuli kuunneltua sitten musiikkia. Se koko ajan se mun miksu minä ja sen mun pidäkkeinen minä niin kuin koko ajan piti mua kontrollissa, vaikka tuntui, niin kuin, että ei kestä niin kuin, että se musiikki ja kaikki tuntui niin kuin, että se on liikaa, että se laukaisee. Mutta kyllä mä sitten sinne paikalle pääsin sitten ihan niin kuin kuitenkin eheänä, että en mä romahtanut matkan aikana. Ja sitten se ilta oli sitten siellä kokouksessa sillä lailla ensimmäisessä kokouksessa, mä en yksin ollut. Se oli hirveän vaikeaa mun siellä olla ja pidätellä itseäni.
että se on tavallaan, että mä pidättelin. Sitten tuli illemman kokous ja siinä kokouksessa mä sain olla sitten yksi jo. Ja se kokous oli sillä, että siellä mä en enää mikään pidättänyt. Että siellä mä sitten itkin kokouksen alusta ihan loppuun asti siellä takaosassa koko aika. Että ei sitten voi yhtään mitään. Mä en muista mitä saadaan puhua eikä mitään. Mä olin vaan niinku sillä lailla, että täytyy tulla uskoa. Ja koko ajan vaan odotin, että milloin. Milloin tämä kokous loppu. Milloin tilaisuus, kun kokous loppu. Ketään ei kutsutukaan eteen. Vaan kutsuttiin sivuille, että mä olin ihan hämmentynyt, että mitä mä teen. Ja se ei mennyt niin kuin mä ajattelin. Ja niin kuin yleensä mä olin tottunut kokouksissa. Kutsutaan eteen. Jos olisi kutsuttu, mä olisin mennyt sinne heti. Mutta kun ei kutsuttu, niin mä olin vähän niin kuin, mitä nyt teen, mutta sitten mä ajattelin, että mä menin sinne sivuteltaan, koska sinne pyydettiin, että mä esirukousta tarvitsemien. Että mä odotin, niin kuin, että jos uskontuleville semmoinen erillinen kutsu, mutta ei tullutkaan. Mä menin kuitenkin sitten sinne sivuteltaan. Ja siellä sivuteltassa mä menin erään naisen rukoiltavaksi. Hän rukoili sitten mun puolesta, niin mä olin todella itkuinen ja oli tosi vaikea uskoa kasi tunteen liikutuksessa, että voisi todella tulla uskoa. Ja tuollaiset tosiaan monta kertaa vakuutti ja sitä, että kyllä nyt usko on tullut ja mä olin sitten ihan kuin varmasti. Joka kerta kun hän vakuutti lisää, niin mä tulin enemmän uskoon, että se on totta. Ja lopulta sitten mä sisäistin, että se on totta. Ja se oli joku hetkessä niin kirkas juttu, että joo, se on totta. Se oli mun sisimmässä selväksi ja saman tien tuntui, niin kuin, että koko asia oli niin kuin selkeä. Ja mä innostuin siitä ihan valtavasti, koska tuli heti toimenpiteeksi mulle. Ja mä muutuin heti paikalla ja sitten siinä ihan valtavalla tavalla. Mä nousin siitä hetkessä tosi iloisena ylös ja mä lähdin sitten siitä paikasta ihan välittämättä. En niin kuin muistu, enkä huomioon ollenkaan ulkonäköä, niin vaikka mä olin se tarkka. Että mä olin varmaan ihan punainen kasvoistani ja turvoksissakin yli tunnin itkun perusteella. Sitten kun mä lähdin sit siitä sinne tuttujen ihmisten luokse, niin he varmasti niin kuin näki musta, että jotain on tapahtunut, että sitä ei tarvinnut niin kuin edes paljon sanoakaan. Toki mä sanoin, että mä oon tullut uskoa, että Jeesus on mun Herra. Ja he oli niin kuin tavattoman riemuissaan. Ja siinä sitten alkoi sit mun todistusputkikin sitten, koska mä olin niin innoissani niin ja palaava uskovainen, että mä sitten todistin pitkään aikaa. Lähes 2 vuotta mä sain todistaa kokouksissa. No ensimmäisenä kesänä ihan älyttömästi, mutta sitten se alkoi sitten todistusputki 2 vuoden jälkeen ja sitten aloin menemään. Sen aikana mä kävin Espanja-aktiossa ja tuolla Latvia-aktiossa myöskin kerran. Sinnepä ulkomaanmatkani onkin. Mutta se oli valtavan rikasta aikaa. Mä uskontulissa liityin helluntaiseurakuntaan. Kävin kasteella elokuussa 2 kuukautta uskontolan jälkeen ja täytyin pyhällä hengellä tosiaankin noin viikon kuluttua sisällä uskoon tulosta ja sain puhua kielillä kotona yksin. Se oli valtava tilaisuus sekin asia, miten mä sen sain. Ja Jeesuksen veri voi puhdistaa sunkin synnit. Jeesus voi antaa sunkin synnit kaikki anteeksi. Ja jos voi uudistaa sun. Tämä muistin mut 2000 vuonna, kun olin pitkään masennuksessa ja menettänyt lähestulkoon rukousyhteyden, enkä mä tuntenut pyhän henkeä. Et mä olin todella yksinäinen, todella suvullinen olosuhteiden ahdistuksen puseruksessa. Mutta sitten 2000 vuonna Jumala niin otti mut niin lähellensä omaan hoitoonsa ja mä aloin siitä hetkestä niin päästä irti niitä vallitsevista olosuhteista ja päästä niin kuin häneen kiinni. Ja mä aloin niin kuin kasvaa häneen. Ja se mikä oli niin kuin ollut pettymyksiä, unelmia, sammutusta ja kaikkea muuta. Ja se jäi taakse, että Jumala rupesi niin kuin antamaan häntä itseään niin kuin sen tilalle, mitä mä olin menettänyt, missä mä olin
mitkä mä olin ollut, ne toiveet, ne olosuhteet, nämä kaikki niinku jäädä niinku vähemmän olennaisiksi mun elämässä. Mä en olisi niitä niinku jaksanut ilman Jumalaa. Ja toki mä uskon uudistuksen jälkeen olin monta kertaa alhaalla ja jäljellä olin todellakin uudistuneen palava. Että nämä olosuhteet veti mut aina alas. Että mun olosuhteet ei ollut mitkään ihanat ja tulisi. Sitten Jumala aina välillä uudisti mut ja silloin kun olosuhteet on tosiaan kutistunut, niin ne koko aika voineet niinku pysyä kutistuneet, koska ne kuitenkin oli mun ympärilläni. Ja tosiaankin siitä lähtien mun elämäni on ollut tosi erikoista hengellisellä tavalla. On se ollut myöskin näennäisellä tavalla. Ja on ollut monenlaista elämässä, monenlaista hengellistä, todellista kokemista, omaksumista, Jumalan ihmelemistä. Ja viimeisen alle 2 vuoden aikana Jumala on todellakin ollut todella läheinen, todella paljon lähestänyt mua itseensä ja mä en ole enää syvälle vajunut sillä, vaan se on erossa ja mä oon joka ikinen päivä saanut olla hänen kanssaan yhdessä hengessä täyttyneenä ja pyhänkin on ollut joka ikinen päivä niin kuin todellisuutta. Uskomalla, niin kuin, jos ei voisi pyhän hengen kanssa vaeltaa joka päivä, jos ei voisi olla hänen yhteydessä, jos ei voisi luottaa häneen, jos ei voisi tuntea hänen läsnäolollaan. Mä en vuosikausi ennen tuntenut hänen läsnäolollaan, kun mä olin kielellä puhunut, täyttyy pyhällä hengellä. Se, että mä olin menettänyt läheisyyden Jumalaa. Hän oli mun epäinen. Niin tänä päivänä mä saan olla läheinen hänen. Ja ei se vaan ole niin, että se on automaatio, vaan tosiaankin pyhänkin itse vaikuttaa sitä, että on läheinen hänen. Pyhänkin itse tekee sitä. Ei se minusta lähde, toki mä tahdon sitä, mä tajun siihen, mä haluan sitä vilpittömästi. Pyhänkin on Jumalan konsensi, pyhänkin todistaa Jumalasta, Jumalan sanasta. Pyhänkin edustaa Jeesusta, hän on Jeesuksen lähettämä. Pyhänkin antaa sanoja meille, pyhänkin muuttuttaa, pyhänkin vahvistaa meitä. Silloin kun kaikki mahdolliset edellytykset on olemattomat, silloin hän vahvistaa. Pyhänkin ei välttämättä varustaa meidän fyysisiä taitoja, hän varustaa meidän niin henkiset ominaisuutensa ja meidän mielemme. Ei sillä lailla mikään, että välttämättä maailman kadut, niin tultaisiin sopeutuvaksi maailmalle. Meidän ei tulisikaan olla sopeutuvia maailmaa, eikä suvaitsevia maailmaa kohtaan. Vaan että me niinku pystyttäisiin olemaan niinku Suomessa, vähän läsnäolossa. Niin ettei tämä maailma voi niinku vaikuttaa meihin sillä lailla. Että me oltaisiin niinku sen alistamia, sen vaikutuksenalaisia. Me oltaisiin pyhässä hengessä Jumalan vaikutuksenalaisia. Että pystyttäisiin toimimaan ilman, että maailma niinku sitoisi meitä. Että maailma lukitsisi meitä paikoilleen. Vaikuttaisiin vapaina palvella Jumalan näkökulmassa. Ei maailma odotusten mukaan. Jumalan odotus. Jumala on hyvä. Hän on lähettänyt meidät pyhän.
persona, muuta toivoa, muuta meissä kuin hän. On mahdotonta ilman pyhähenkeä olla uudistus, koska meissä täytyy olla